Alright, nyt olemme palanneet jälleen kerran 4K Ultra HD-arvostelujen maailma, ja tämä on tämän niin sanotun James Cameron -trilogian päätösosa sitten. Eli katselimme Apasin kanssa elokuvan True Lies vuolta 1994, jonka pääasiassa on Arnold Schwarzenegger. Yeah. Mehän käytiin tää silloin aikanaan yhdessä katsomassa elokuvateattereissa silloin. 94. Joo, 94. Kyllä tää tuli. Jollette tienneet, niin tämähän perustuu ranskalaisen elokuvan La Totale. La Totale, joo. Niin vuodelta 1991, eli niin. Se aika piakkoinkin sai remakein, eli 94 vuodesta puhutaan. Niin. Juonihan on basic. Arnold Schwarzenegger esittää sellaista hahmoa kuin Harry Tasker. Harry Tasker. Ja sitten hän on niinku salainen agentti, tekee vittumoisia keikkoja ympäri maapalloa, ja perhe ei tiedä hänen asioistaan yhtään mitään. Ne luulee, että hän on joku myyntimies. Siinähän sitten pikkuhiljaa näitä terroristeja alkaa ilmestymään kaupunkiin sun muuta, ja samalla sitten hän epäilee, että hänen omalla vaimollaan jonkin näköinen suhde. Joo. Ja siinä sitten tulee semmoinen ihmeellinen soppa, joka sitten, missä hänen perhe sitten saa jossain kohtaa näistä asioista tietää sun muuta. Ja, suunnilleen siis, juoni oli tässä. Niin, toimintakomedia. No. Siis mä veikkaan, että useimmat ihmiset on nähnyt tämän kyllä, mutta niin kuin siis James Cameronin ensimmäinen toimintakomedia. Ja ainoa. Niin, toistaiseksi ainakin ainoa toimintakomedia. Tietysti Arnold Schwarzenegger on tehnyt tätä ennen montakin toimintakomediaa, mutta siis tavallaan niin kuin, vähän ehkä, no siis selvästi niin kuin tarina A ja tarina B tässä kyllä on, mutta niin kuin, mun täytyy sanoa, että nyt kun tämän katselin uudestaan, niin tämä tuntuu paljon paremmalta. Joo, mä muistin kanssa niin väärin, sanotaanko näin. Niin, että siis kun tästähän on ollut vaan niin kuin saatavilla aikaisemmin. Siis, tämä on nyt televisiossa näytetty useamman kerran, mutta myös on vaan se DVD. Niin, mulla on se Suomi DVD. Niin. En tajunnut ottaa mukaan. No, mutta kuitenkin. Niin. Mutta niin kuin, siis tämä on ollut sillä tavalla, että niin kuin, tätä ei ole kauheasti vuosien varrella ehkä tullut katsottua. Ehkä niin kuin, mulla on ainakin ollut takaraivassa semmoinen vähän niin kuin semmoinen, että no joo, ihan jees, ihan ok, kaikki sen katsoo. Ja siis niin kuin viimeksi, kun mä katsoin, niin muistaakseni oli se DVD, se tehtiin hikisiin leffanörttiin se joku juttu. Mutta sitten mulla on ollut toi VHS, mutta nyt sitten saapui tämä 4K. 4K siihen. Ja tämä oli ihan kauan kaivattu kyllä niin kuin lisäys siihen, siis kun tätä tosiaan on ollut vaikea saada. Siis sitähän on se espanjalainen se bootleg, eli se on ilmeisesti jostain HDTV-lähetyksestä pöllitty sen ja näin, mutta niin kuin, ei mulla siitä ole, vaikea siihen on kyllä nyt verrata tätä, mutta elokuvana vielä, jos nyt vielä siitä mainitaan muutama sana, niin kuin sanottu, parempi kuin mitä mä muistin, ja ihan oikeasti muutama ihan hauska juttu tässä, ja actioni on kyllä ensiluokkaa edelleen. Siis herra jumala. Top notch. Niin kuin, tässä on kolme semmoista action set biisee, että mikä on kyllä niin kuin, mun mielestä niin kuin, jopa James Cameronin filmeistä niin kuin, tosi stand out. Ja siis Florida Keysillä tapahtuva taka-ajo. Niin, se on kyllä varmaan parhaat stuntit. Vittu. Ne. Vittu varmaan ikinä. Ne. Se oikeasti se Schwarzeneggerin tuplastuntti, niin se on oikeasti se äijä on ihan vitu hullu. Siis se menee niin kuin ihan oikeasti ne hipoo sitä, kun se liikkuva limusiini menee ja ne menee sen perässä helikopteriin, missä se äijä vittu hipoo sitä saatana maata, siis sitä vitun siltaa siinä. Että siinä olisi oikeasti mennyt pikkasenkin vituiksi asia. Mä väitän, että se äijä olisi ollut niin kuin vittu myllyssä siinä. Se olisi varmaan kuollut siinä, jos se olisi vähänkin mennyt vituiksi sen helikopterin osalta. Puhumattakaan sitten Jamie Lee Curtisin stuntista. Niin. Tämä nainen, mikä on sitten täällä limusiinissa, se on oikeasti kuvattu. Siis se kohtaus, missä se on kamera kuvaa sieltä yläviistosta ja limusiini lentää sieltä sillan siitä niin kuin rikkinäisten kohdasta alas mereen. Ja tämä stuntti tulee, joo, se niin kuin roikkuu mukana. Se. Ja se ilmeisesti onnistui vähän vahingossa niin kuin tällään, niin kuin, näinkin hyvin, mitä se oli. Että niin kuin, wow. Että on kyllä. Jumalauta, se Harrier. Siis ne on oikeasti käyttänyt Harrier-hävittäjiä tässä. 100 000 meni siihen. Siis niin kuin, ei voi. Siis tämmöisiä elokuvia yksinkertaisesti ei enää tehdä. Siis, ei, mä en ymmärrä miksi. Siis tämmöinen siis, niin R-rated elokuva, kyllä. Helvetin kallis elokuva, niin kuin kiroilla on. Ei tämä nyt mikään kauhean kovatasoinen R-ratingi on, mutta kuitenkin selvästi siis, ei ole mikään muu. Lentää plaadia ja visvaa ei siinä. Siis että väkivaltaa löytyy ja helvetin hyvää sellaista. Mutta tosiaan kun tähän on tätä huumoria lisätty, mikä on niin kuin, mikä Cameronilla on niin kuin täysin uusi
genre. Ja kun mitä mä otin vähän asioista selvää, nehän oli palkannut tähän niin kuin erilliset käsikirjoittajat heittämään vitsejä, kun ei Cameron ole mikään vitsimies. Niin. Niin tota, ne oli antanut kenkää saman tien ja Cameroni sitten itse kirjoittanut. Mun mielestä hän onnistui ihan hyvin. Joo, siis tää oli niinku semmonen asia, mikä tässä mun mielestä on aikaisemmin kussut. Että tää on mun mielestä se toinen näytös on liian pitkä se, missä ne jäljittää tätä Jamie Lee Curtisia tällä. Ehkä vähän ehkä vielä allekirjoitan tää, mutta mun mielestä nyt kun sen katsoin, niin okei, ei tää nyt niin paha ollutkaan, mitä mä ajattelin. Tää se elokuva... on niin vittu, se Bill Paxton pelastaa sen kohtauksen, niin, niin, se on niin vittu hyvä aamu. Joo, siis mun mielestä tää elokuva soljuu ihan hyvin läpi, ja siis ottaen huomioon, että tämä on kuitenkin 2 tuntia 22 minuuttia, joo, jotain semmoista, niin ei tämä kyllä missään vaiheessa tunnu pitkältä sillä lailla, että... Ei kyllä tuntunut abyssikaan. Ei tuntunut sitä abyssikaan, että niinku, kyllä se, tämä mies James Cameron on osannut tehdä hyviä elokuvia. Se on minä... kultanäppihän se on, eihän siinä niinku mihin no vaan koskee, niin se vittu muuttuu menestykseen. Sano yksikin floppi siltä. Piraja 2. Lentävä tappa. Niin, eikö sekin tullut vasta puolessa välissä siihen ohjaus? Niin, tällä se sai kenkää sen, mutta ei nyt mennä siihen. Mutta siis en ole nähnyt Avatar 2, mutta ainakin sen voin tiedän sen kyllä, että se on aikamoinen box office. Se on ollut kyllä, joo, mutta no. Mutta elokuvalle, mitäs tulee Abbasilta arvosanaksi? No kyllä mä 4 tähteä tällä annan, koska mä muistin, että tämä olisi ollut huonompi, mutta tässä niinku... Oikeasti tämä oli ihan helvetin viihdyttävä ja sitten tosiaan niin kuin oli muutamia kohtauksia, mitä mä en edes muistanut, että oli, ja ne oli oikeasti hauskoja. Ja etenkin tämä Bill Buxtonin hahmo oli ihan mieletön. Ja sitten oli mun mielestä tämä oli myös aika hauska hahmo, tämä itse pääterroristi ja se porukka. Ja Arti Malikin esittämä, mikä tämä on? Aziz Battery. Joo. Että se porukka, niin ne oli ihan hulvattomia. Niin. Että niin kuin, niiden meiningit oli ihan, siis mulle tuli ihan niin kuin jollain tavalla mieleen niin kuin John Landis huumori. No joo, vähän joo. Ja se kun se utsi tipahtaa, niin mulle tuli mieleen Naked Gun, se kolmososa sieltä portaista tällainen. Joo, ja siis elokuvahan on syytitty rasismista, että siis tässä on näitä arabiterroristeja, siis ei nyt sinne varsinaisesti sanota, että mistä ne on, mutta ei se ei nyt jää kauheasti epäselvää, että mistä nämä pojat on kotoisin ja näin, mutta niin kuin, mun mielestä ennen kaikkea tätä elokuvaa ehkä pitäisi syyttää siitä, että siis nämä on ihan hirveitä ihmisiä nämä, tämä Harry Tasker. Niin on. Niin. Siis niin kuin, mietin, miten ne tekee, miten ne käyttää hyväkseen tätä niin kuin valtion virkaa tästä, että niin kuin siis... Sillä oikeasti siis, sillä muijan kanssa menee huonosti, niin se pistää vittu valtion rahoja haisemaan. Siis semmoisia, että otetaan helikopteri, käydään hakemassa vittu toi äijä talteen sillä, että vedetään sen asunto kahtia. Plus uhkaillaan, että vittu me ammutaan sut. Niin. Ja sitten kuulusteluhuone pistetään pillon päräksi. Ei varmasti ole halpaa touhua. Ja muutenkin, että me sitten mietittiin tässä, kun katseltiin, että niin mitenköhän tämä näiden juoni olisi jatkunut siitä, jos ne terroristit ei olisi tullut kaappaan neitä, että olisiko se sitten loppunut, olisiko se sitten Harry Täskäröltä, it's me, Harry. Niin, Harry. Harry, come on, Operation Bright Boy, hello. Sillä täytyy sanoa, että se oli Schwarzeneggerillä, oli taas mit. Musta tuntuu, että toi tekee tahallaan. Tahallaan tekee toi James Cameron, että se pistää sille mahdollisimman hankalia sanoja suuhun. Come on, this is Bright Boy Alert. Bright Boy Alert. Joo, ei mitään. Kyllä tämä oli hauskana tosi pitkästä aikaa taas. Niin, joo, tällainen. 4 tähteä tulee multa. Mä annan 4 tähteä. Aikaisemmin tämä on ollut mulla semmoinen 3,5 tähteä. Semmoinen ehkä hyvänä päivänä, mutta kyllä mä voin sanoa, että jos Abyssille tuli 4 tähteä, niin kyllä tulee Truulaisillekin 4 tähteä. Kyllä täytyy sanoa, että oli niin virkistävää, kun nykypäivänä katsoo näitä nykyajan toiminta-elokuvia, niin nämä on ihan vittu mielettömiä klassikkoja. Vaikka silloin... Ja vaikka vittu siihen aikaan, kun me käytiin nämä leffassa katto, me ei pidetty edes minä kaksisena, koska 80-luvun toiminta-elokuvat oli niin kuin meille niin läsnä, että nämä tuntui niin pliisuilta. Ja nykypäivän elokuviin niin kuin peilaten, niin vittu näähän on aivan uskomatonta tavaraa. Ihan mestariteos. Niin. Ja sit, niin kuin, kuinka virkistävä on katsella tästä, että suurin osa 99,9% kuvista, ne on oikeasti kuvattu. Niin. Tiedätkö, ne ei ole tehty vittu siellä studiossa tai niin kuin, ne ei ole tehostettu tietokoneella ihan vitusti ja näin. Siis ihan vitun mahtava. On. Fantastic. Mutta hei, 4K-arvosteluun sitten. Eli tämähän tuli sitten taas, kuten nämä 2 James Cameron elokuvaa, josta on puhuttu, niin tämä tuli kanssa 29.4. sitten Skandi-levynä julki. Ja sitten, tota, no tässä on tietysti slipcoveri, ja tämä on
tämä True Lies on tällä embossattu ja tämä 4K on ihan samalla lailla kuin näissä kummassakin oli tämä nimi tällä embossattu, mikä on ihan siistiä. Tietysti kannessa niin kun, on tietysti pohjoismaisin kielin nämä takatekstit ja pohjoismaiset nämä ikärajat on siinä tällä. Mutta jos nyt mietitään tätä kansikuvaa, no tietysti voidaan ensin miettiä tätä, tämähän on alkuperäinen kansikuva, niin ei tämä nyt kyllä mikään videokansitaiteen riemuvoitto. Joo, tämä. Mutta kyllä se on parempi kuin toi. Nimenomaan. Siis niinku, tämä on kummallinen kansi. Mä en niinku, tajua, mitä tässä edes tapahtuu. Vittu. Että, tämä on selvästi Arnoldi on photoshopattu tuohon. Ja sitten myös niinku, tämä käsikranaattinen. Siis, onko se heitetty vai heittääkö se sitä? Tekeekö se näin? Niin onko se silloin, että se heittelee sitä tällään, koska siinä on sokka kiinni? Ei se ainakaan, vai heittääkö se niinku, kasuaalisti sen niinku, tuollaan selän yli? Että niin kun se räjähtää, mutta unohti ottaa sokan pois. En mä tiedä. Siis niin kun näistä kolmesta kansitaisteista, mitä tässä on, niin kyllä mun mielestä True Lies on selkeästi heikoin näistä. Ja siis koska niin kun mun mielestä lähtökohta oli ei mitenkään älyttömän hyvä tässä kohtaa, niin ne olisi ehkä voinut vähän revitellä tähän uuteen versioon parempaa kantta. Mutta jos mun näistä pitäisi valita näistä kolmesta, niin kyllä mä sanoisin, että varmaan Aliens on paras, sitten on Abyss ja viimeisen tämä tulee sitten True kyllä Lies. True Lies sitten, ei sitä varmaan. No Suomi DVD:ssä on kyllä tämä sama. Niin taitaa siis olla joo. Kansi. Joo. Mutta joo, se kansi on vähän pettymys kyllä ja tietysti sitten tämä muovikansi, niin ihan samanlainen meininki on tässä sisällöltään kuin tässä Sliparissa kyllä. Ja se ei ole, kansi on samanlainen kyllä, mutta levyinä täällä on sitten sisällä ihan 4K ja Blu-ray. 4K ja Blu-ray. Toisessa Blu-rayssa on ekstra. 4K:ssa on vaan leffa, ei mitään muuta. Ja tästä, toisin kuin näissä kahdessa, niin tässä oli vaan yksi versio. Tästä ei ikinä tehtykään mitään muuta versio kuin tämä teatterikan versio. Mä en niin kuin tajua, että miksi nämä, niin kuin nämä labelit näissä levyissä, miksi ne pitää olla näin yksinkertaisia? Niin kuin, koska niin kuin DVD:lläkin on ollut niin kuin, teoksia, värikkäitä kuvia tällä. On niin, en mä tiedä, miksi ne pitää olla sillä lailla, mutta okei, fine. Ei se no, nyt. Ehkä se on niinku meidän ongelma. Ei varmaan kyllä jo. Mutta joo, tässä näissä oli tosi hyvät ekstrat näissä Abyssissa ja Aliensissa ja mä en tiedä onko siinä DV:llä mitään True Liesin DV:llä mitään. Ei ekstra. Muuta kuin trailer. Niin. Mun mielestä tässä niinku True Liesista ei ole edes valmistettu mitään ekstraa kautta. Ei. Mutta se täytyy kyllä positiivisesti sanoa, että tässä oli hyvä dokumentti Fear is not an option. A look back to the True Lies. Tämä oli 45 minuutin semmoinen dokumentti, missä oli äänessä paitsi Schwarzenegger ja sitten toi Cameron, niin oliko siinä toi Jamie Lee Curtis ja Bill Paxtonikin oli siinä äänessä. Että mä en tiedä, onko toi tehty sitten aikaisemmin niin kuin mahdollista Blu-ray-julkaisua varten niin kuin monta vuotta sitten, koska Bill Paxton ihan kuoli. Koska joo. 2007. On sitten jo aika. Melkein 10 vuotta. Niin, on kyllä sitä jo aikaa. Niin olisiko toi tehty sitten joku 10 vuotta sitten jo toi dokumentti sitten, että en tiedä. Mutta siis ainakin mulle ennennäkemätön dokumentti ja oikein hyvä, siis niin kuin hyvä läpyskää siitä, miten elokuva syntyy ja mitä ne on tehnyt kuvauksissa ja kuinka vaarallisia juttuja ne teki. Ja arvostan sitä, että on saatu niin kuin ekstra materiaalia tälle levylle. Nämä just tämmöisiä, mun mielestä muutenkin Cameronin elokuvat on semmoista, että vaatii helvetisti ekstraa. Etenkin jonkun semmoisen tosi kattavan dokkari. Niin. Kaikki hänen jutut, koska siis jollain tavalla hän tekee jotain uutta. Aina uudessa elokuvassa hän tekee jotain uutta, uutta tekniikkaa ja sitten ne on vitun mielenkiintoisia juttuja. Esimerkiksi Titanic hän on täynnä, saatana, siitä on vittu enemmän dokkareita, mitä itse elokuvan pituus on. Mä en ole ikinä, mulla ei ole ikinä Titanic ollut, että en ole nähnyt niitä, mutta täytyy sanoa, että tässä Aliensissa oli kyllä näistä selkeästi paras. Siis se, kun oli tuotu niin kuin tuosta Blu-ray-julkaisesta, se on se 3 tunnin dokumentti, se Superior Firepower, niin siinä on paljon asiaa kyllä Aliensista, se kannattaa ehdottomasti katsoa kyllä. Mutta ekstroista kyllä pakkauksesta nyt, no en mä tiedä.
Pakkaus on nyt tyhmän näköinen kyllä. Mä ajattelin, kansikuvalle varmaan antaisin 2 tähteä, mutta siis pakkaukselle yleensä, että on sliperi, niin varmasti voi 3,5 antaa siitä hyvästä sitten, kun harvoin Suomi-versioissa ei se nykyään enää ole tämmöisiä, niin, tai Skandi-julkaisuissa näin. Ekstroista kyllä mä voin antaa ihan effortti siitä, että niin kuin ylipäänsä nykyään on ekstroja saatu alkuperäiseen tekijän mukaan, niin voin antaa siitä kyllä. Hyvä dokumentti, 4 tähteä siitä. Mutta sitten mennään tekniseen puoleen sitten. Ja kyllä, meillä oli paljon puhuttavaa tuossa elokuvinkin aikana tästä. Ja, se oli niin. Mutta ensin ääni. Otetaan ensin. Eli tässä on Dolby Atmos ääni, uusi ääniraita kyllä. Että, mä en tiedä, mikähän ääniraita siellä DVD:llä. Olisiko siinä 5.1? Joku semmoinen. Mutta tässä on 7.14 Dolby Atmos sitten. Kyllä ihan hyvät äänet oli, mutta ei ne jäänyt silleen mieleen, vittu kun Abyssissa. Abyssissa oli. Vittu kun siellä tippuu sitä vettä ja tällainen, se oli oikeasti. Kaikki niin kuin kuplintaa menee sillä lailla. Niin tässä ei ollut tällaista. No tietysti ne on ehkä sillä lailla, niin kuin, eri maailma. Erilaisia elokuvia siinä mielessä, niin kuin, olisi ehkä vähän häiritsevää, jos olisi koko ajan tämän liikenteen ääntä niin kuin, ympäri kaiuttimia tällä, mutta no silloin, kun tässä tapahtuu, kun tässä on actionia, niin kyllähän se nyt rytkyttää aika, siis se kaikki hävittää, menee sillä lailla niin kuin hienosti monikanavään. Voin vaan kuvitella, mitä sen kuulostaa sitten siinä Atmoksessa, että niin kuin, jos olet nähnyt Atmoksella, niin pistähän kommenttia siitä. Äänestä nyt, no en mä tiedä, voiko sitä nyt tähdittää. Perus hyvä ääni Dolby Atmos, mä kai sen voi. 3,5 tai 4 jotain. Mutta sitten kuva. Kuva! Eli joo, siis niille, jotka ei ole tiennyt tästä kohusta True Liesin ympärillä, kuten näistä kaikista on tämmöinen pieni internet-kohu, eikä niin pienikään, että eli tämmöinen kuin Park Road New Zealand, semmoinen studio on palkattu tekemään näitä restauraatioita sitten. Ja he ovat sitten käyttäneet tämmöisiä erilaisia AI-voimaisia spesiaaliefektejä sitten siihen, että ne on terävöittänyt ja käsitellyt kuvaa sillä niin kuin 4K-malliin. Ja tästä on hirveästi väännetty peistä sitten internetissä, että onko se hyvän näköistä vai onko se paskan näköistä. Näistähän me aikaisemmin puhuttiin näistä Aliensista ja Abyssistä sitten ja molemmista varmaan. No mun mielestä Aliens oli aika hyvä, joskenkin vähän ehkä turhan, ehkä terävä mun maku, siis sillä epäluonnollisen terävä. Abyss oli aika hyvä. Se oli aika hyvä. Aika hyvä. Aika hyvä. Silloin oli kaikki ihmiset näytti ihmisiltä. Joo, kaikki oli kohdalla, mutta. Sitten True Lies. Okei, tämä on niinku yleisestikin, niinku, netti on bashannut tämän näistä kaikkein huonommasta. Me osasimme odottaa pahin, mutta. Mutta saatiin vielä pahempaa. No anna mä kerron yhden. Siis kattokaa Tom Arnoldia siis, tässä elokuvassa. Älkää katsoa, Schwarzenegger ei ole niin paha, mutta Tom Arnold ja Jamie Lee Curtis. Kattokaa heidän otsaa. Että kun Tom Arnold tulee sinne kuvaan, sillä on, tiedätkö, ryppyjä. Ne. Ja ne häipyy. Ne häipyy yhtäkkiä. Häipyy yhtäkkiä niin kuin kesken kuvan sille niin kuin sileytyy. Joo, siis tää on niin kuin. Niin. Fuck man. Tää on tosi epätasainen. Siis niin kuin välillä näyttää todella hyvältä. Joo. Todella. Tietyssä valossa se on ihan niin kuin mestaritavara. Siis me ei keksitty mitään niin kuin semmoista niin kuin kaavaa, mikä se saattaa tehdä sen. Heti kun että meni kuva vähän kirkkaammaksi, niin, jotenkin. Niin vittu se alkoi, naama alkaa, niin kuin, siis sä katot niin kuin samaa kohtausta, se muuttuu koko ajan niin. Se naaman väri. Niin, ja vähän niin kuin silleen, tiiäksä, vähän niin kuin olisi käytetty sellaista jotain Instagramia. Joo. Kauneusfiltteriä. Niin kuin Facebookissa on näitä kauneusfiltteriä. Mutta se on niin kummallista, kun se ei ole niin kuin, siis sellainen niin kuin yhdenmukainen, niin. Vaan se vaihtelee. Joo. Niin. Siis on vaikea selittää ilman, niin kuin, tiiäksä, että itse katsoisi niin. Mulle sanottiin, että joo, että katso tätä Schwarzeneggerit, se näyttää ihan kumiukolta. Mm. Vittu, se ei ollut mitään verrattuna tuohon Tom Arnoldiin ja sitten Jamie Lee Curtiksen. Joo, niin. Välillä näyttää siltä, että Tom Arnold on käyttänyt sellaista niin kuin itse ruskettavaa. Tosi kummallinen kyllä. Mutta sitten taas, niin kuin, no, niin kuin plussana pitää sanoa, että niin kuin silloin kun tämä on hyvä, on tosi siis hyvä. On. On etenkin, tosi hyvä. Siis se kuulustelukohtaus niin. Oli hyvä. Joo. Siis se oli ihan vitun hyvän näköistä kuvaa oli. Sitten kaikki action-kohtaukset, ne missä niinku
yleensäkin kaikki kohtaukset, missä ei ole ihmisten kasvoja. Mm. Tosi hyvin. Ihan vitu hyvä. Se, missä lentokoneet lentelee siinä. Tosi hyvin. Ja jostain syystä, en mä tiedä, että algoritmi on rakastunut Art Malikki. Sen naama oli aina tosi hyvä. Niin. Art Malikin naama, herranjumala. Joo, se oli niinku, sen näkyy kaikki arveet ja tällaiset näkyy ihan vitun niinku tarkkaan. Ei voi ymmärtää. Sitten vittu, kun Tom Arnoldin pamahtaa kuviin, niin alkaa satana semmoinen suttumainen, niin kuin, välillä tulee tosiaan arvet, ei arvet, vaan rypyt, ja välillä ne katsoo. Siis ihan keskellä kuvaa, sä vaan katsot, mitä vittua. Mutta tästähän on internetissä niin kuin huhuttu sitä, että tätä ei ole niin kuin skannattu uudestaan niin kuin 4K-masterille niin kuin filmistä, vaan että tämä olisi niin kuin käytetty jotain julkaisematonta Blu-ray-masterointia, mikä olisi jo valmiiksi niin kuin tällainen Predator-tyyliin niin kuin tehty vahakabinetti. Mä en oikein usko tätäkään, koska siis niin kuin sanottu, niin kuin välillä tämä on. Tämä on ihan 4K. Välillä tämä on niin hyvä kuin esimerkiksi Abyss. Yep. Siis näkyy kasvojen uurteet tälläin tosi hienosti. Ja värit on tosi hyvät. Niin kuin, siis kautta linjan, niin kuin, siis sille, että jos nyt ei aleta tuijottaa ihmisten naamoja, mihin valitettavasti useimmat ihmiset varmaan keskittyy yleensä elokuvassa, niin siis tämä HDR, no mä en nyt alaisi jaksaa motkottaa siitä, että tässä ei ole tätä niin kuin valaistusefektejä, mistä mä oon valittanut näissä kahdessa. Siinä ei ole siitä tietoakaan, mutta niin kuin, siis yleensä HDR, niin kuin, siis syvät värit on ja niin kuin kirkas näkö. Ja muistatko sen kohtauksen, missä Jamie Lee Curtis tekee kuuluisan tanssikohtun? Ihan vitu. Siis niin kuin, sisältö on vitu hyvä. Oi. Kuva on hyvä. Kaunis nainen. Muodot. 10/10. Ja varmaan ihan siis väitän, että tuommoista niinku blockbuster-elokuvien runkkukamaa, etenkin se strippikohtaus on niinku ihan... Ne. Mutta jos nyt puhutaan teknisistä ansioista, niin siis se kohtaus näyttää todella hyvältä. Joo, se, tällä sanoin, just, se väri oli ihan täydellinen. Tällä levyllä se näyttää. Siis takka tuli, se sininen valo, kaikki on ihan... Spot on. Et niinku siis vaikea sanoa, mitä on tässä tapahtunut. Miten ne on... se tietokone on jotenkin syönyt sieniä tai niin, jotain. Siis en ymmärrä. Ei, vittu, niin kuin, miten vitussa niiden kahden kanssa on niin kustannut? En mä tiedä. Siis niin ihan, kahden näyttelijän. Niin, miten se on niin kuin näitten kimpussa ollut se vitun? Joo, siis välillä niin kuin Jamie Lee Curtis. Niin välillä joissain kuvissa. Siis, okei, jos mä kuvaan sua tällä. Okei, kuva näyttää siltä, että se on niin kuin Instagram-filtteri. Siis jos kuva tulee tällä, niin. Okei, hei vaan, aika hyvä. Ja sitten kun mennään kauemmaksi, näyttää, että se on niin kuin filterin läpi vedetty. Puhutaanko muuten siitäkin vielä, että mitäs tänä päivänä tehtäisikö tämmöistä? Ei todellakaan. Siis, sä saat rasismisyytökset ihan saatana. Sata varmasti saat niskaas. Ja sitten tuotantoyhtiö heittää varmasti häränpyllöä siihen. Siis, ja sitten misogyniasta tulee sulle. Aivan varmasti. Ja muutenkin siis tämmöinen elokuva, niin kuin sanottu, kallis elokuva ja niin kuin täynnä niin kuin tämmöisiä oikeita tehosteita. Mä en usko, että nykyään saisi edes lupaa niin kuin Downtown Miamiissa kuvata tämmöistä kohtaa, semmoinen helikopteripyörä. Et sä saa lupaa. Mutta ei vittu, tehkää ne tietokoneen satana filmiruukkari. Sieltä sanoo pormestari Miamiissa, että tänne ruukun paska vittu peli. Just noin. niin. Ei tehtäisi enää tämmöisiä elokuvia. Siksi onkin kiva, että nyt viimeistään on saatu nämä julkaistu. Mutta näin niin kuin, mun täytyy sanoa, että niin kuin, hei, come on. Tehkää nyt oikeasti semmoinen niin kuin perinteinen restauraatio tästä. Ja siis tässä vielä niin kuin kääntää veistä niin kuin sakeli haavassa se, että niin kuin pari vuotta takaperin se tuli artikkeli, missä James Cameron sanoi, että ai saakeli, tehtiin kyllä helvetin hyvä 70-milliselle blow-upi tästä niin kuin filmistä, niin kuin IMAX-teattereita varten. Tai tätä. Niin tuliko mieleen, että hei, olisit voinut samalla niin kuin sen skannata tähän ja niin kuin, tiedätkö, että siitä sitten restauroitu paremmin. Teidän ei tarvitsisi käyttää tätä niin kuin, tämmöistä ihmefilteriä. Sitähän on kanssa ollut puhetta, mä en tiedä miten sä oot siitä mieltä, mutta ollut puhetta internetissä ympäri ämpäri, että se on niin kuin James Cameronin elokuva, nämä kaikki, että hän saa muutella niitä miten haluaa. En mä tiedä, miten sä oot siitä mieltä? No ei. Kyllä sen pitää olla mahdollisimman originaalissa muodossa. Että siis mun mielestä toi on vähän huono väite siis se, että niin kun, mun mielestä siis, kun elokuva julkaistaan, ja se on tämmönen suosittu. Me ollaan nähty tää vittu, me ollaan satana viimeisen, me ollaan 30 vuotta nähty tätä elokuvaa, niin kun, joskin sitä edestä kerrasta on vähän aikaa, mutta kyllä mun mielestä, kun elokuva pistetään julkiseksi, siitä tulee ihmisten sellainen rakastamaan elokuva.
se on niinku osittain myös ihmisten omaisuutta siis siinä, että niin. Se ei ole enää pelkästään elokuvan tekijän omaisuutta. Mä ajattelisin näin, että jos haluaa kokeilla tämmöisiä asioita, niin ainakin pitäisi olla sitten se... Se originaali siinä mukaan. Niin, niin. Et, niinku, ei tässä ole niinku sen kummempaa, että niinku... Onko sä muuten kattonut vielä tuota Blu-ray-versiota tästä? En ole kattonut. Että mitenköhän pahasti se on sitten? Mä ymmärtääkseni se on niin kuin sama masteri siis kuin tämä, mitä katsottiin, mutta tietysti vaan ei niin kuin 4K-resoluutio. Mutta mä en tiedä sitten näyttääkö se paremmin. Jos siellä joku kotikatsomassa on katsonut tämän, niin pistähän ihmeessä kommenttia sitten siitä. Mutta heitä arvosana vielä kuvanlaadusta tähän loppuun. No kuvanlaadusta 1.5/5. No. Koska siis siinä oli kuitenkin ne hyvät kohtaukset, oli vitun hyviä. Etenkin se, jos se strippauskohtaus, että se värimaailma oli ihan mieletön. Ja sitten se oli se kuva, oli niin vitun hyvä. Siis silleen, mä olin niin kuin, että miksei tämä voinut olla koko elokuva tällaista. Mä taisin sanoa Aliensista 3.5 tähteä ihan sen takia, että siis vaikka se näyttää tosi hyvältä, siis niin, se näyttää tosi hyvältä, mutta niin kuin se, näyttää, niin, se näyttää vähän siltä, että niin kuin, tämä ei näytä niin kuin... Sillä millä sen se näyttää liian terävältä ollakseen niin kuin sen aikakaudun. Niin, niin, siis tyhmä, siis huonosti selitetty, mä en tiedä, mutta niin kuin pointti on se, että vähän niin kuin ehkä, vaikka niin kuin mikään kohtaus ei näytä niin kuin sellainen luonnottomalta, ainakaan mun silmään, niin siitä huolimatta jotain siinä on, mitä mä en osaa selittää. Uncanny Valley, ehkä ei, I don't know. Mutta Abyss näistä on kevyesti paras. Jep. 4 tähteä helposti Abyssin kuvan laadulle kyllä niin kuin... Mun mielestä tulee... Paljussa sitten tulee True Liesille. True Lies. No, sanotaan näin. Että no niin... Sanotaan, että 50-50 näistä kuvista on osunut oikeeseen kyllä. Mutta se on helvetin huono prosentti. Joo, on siis ottaa huomioon, miten kallis tekniikka ja miten kallis toi levy on. Niin, siis se on tosi huono niin kun, teekö, prosentuaalisesti. Siis mä voisin ymmärtää, että 5% olisi niin kuin sellainen, okei, nyt tämä näyttää kyllä paskaa. Mutta niin kun, mä sanon sitä hyvä, 50-50. Se on aika vitusti liikaa. On kyllä vähän. Niin, okei, mä annan. Mutta ne, mitkä on hyviä ja värit mä tykkäsin, niin mä annan 2 tähteä. Okay. 2 tähteä, sillä mennään kyllä. Ja semmoinen James Cameron seikkailu tässä oli taustalla sitten. Hei, kerro, oletko sinä hommannut True Lies? Jos haluat hommata nämä kaikki 3, olen pistänyt linkkejä tähän kuvaustekstiin, niin sitten saat sieltä painaa linkkejä, niin se vähän saat 1 pennin siitä sitten Videospace tukea siitä sitten, eikä maksa varmaan sulle yhtään mitään. Niin semmosia, ja tosiaan niin tilaa kanava ja seuraaviin 4K-arvosteluihin sitten. Yes. Ei mitään. Pitäkää toisistanne huolta ja muistakaa käydä kommentoimassa alhaalla, että niin kuin, mitä voitaisiin tehdä vaikka paremmin tai sitten ehdotuksia, mitä voitaisiin katsoa. Näin on. Ujee! Mutta nähdään ensi kerralla sitten. Hehehehe